ehkä mä niinku itse tykkään semmoisesta, niinku, että se tuntemattoman läsnäolo on jotenkin mukana. Et siinä mielessä niinku tämmöinen Lovecraftiaaninen, H.P. Lovecraftin niinku töihin menevä tämmöinen, että se oli niin kamala, etten osannut edes kuvata sitä, on usein niinku mun mielestä kauhussa, niinku kirjallisessa kauhussa tehokkaampaa kuin että totta paljastaisi oikeastaan välttämättä ikinä, että mikä se niin kuin hahmo, vaikka siellä niin kuin mörkö siellä puhelimessa oikeastaan tarkalleen ottaen on. Kertojen äänessä sukellamme tarinoiden nurjalle puolelle. Minä olen Essi Alho. Ja minä olen Jukka Alho. Tervetuloa Kertojen ääni podcastin pariin. Pelottaako, Jukka? No, pelon hiki on ilmassa ja se johtuu siitä, että meillä on taas studiossa vieras, kauhistuttava vieras, ja tänään puhutaan pelosta, kauhusta, kirjoista ja kaikista muista kivoista asioista. Tänään siis meillä etävieraana Mikko Toiviainen, myös kalenterikarina tunnetaan. Tervetuloa, Mikko. Kiitoksia, mukana. Mukava olla mukana. No, tärkeää tietenkin kysyä sinulta, että pelottaako sinua tällä hetkellä? Tällä hetkellä tämä trooppinen tiristäjä kyllä tiristää sen verran niin kuin kuiviin koko miehen, että jos ei niin kuin veri lähde niin kuin vampyyrin hampaista, niin hikoaminen kuolejaksi on niin kuin semmoinen pelottava optio tällä hetkellä, joka leijuu sakenevasti ilmassa. Totta, no niin, hyvä. On sopivasti semmoista pientä sakeaa juttua ilmassa. Ja aiheena tosiaan tänään on kauhukirjallisuus ja se, että mikä kauhussa pelottaa. Se, miksi kauhu ehkä ainakin meille tuli mieleen, lähtee siitä, että ei mennä siihen, otetaan heti askel taaksepäin, meiltä aina unohtuu vieraan esittely, että kuka sinä olet. Niin jos haluat, niin kerro meille maailmalle ja kuulijoille, että kuka on Mikko Toiviainen. Mikko Toiviainen on tämmöinen pian 31-vuotias helsinkiläinen yrittäjä, videontekijä, lukuaktivisti, kirjoittelija, kirjailija. Teen tuonne YouTuben puolelle erilaisia videoita erilaisissa projekteissa ja vähän teen vaikuttajamarkkinointia ja kestävään kehitykseen liittyvistä aiheista usein olen puhumassa kirjojen ja lukemisen lisäksi. Hyvä kattava pieni bio, niin kuin ilmeisesti somealalla sanotaan. Mutta sitten on kauhua ilmassa kuitenkin, tai horisontissa. Pimeä peili ja muita urbaaneja kauhutarinoita Otavalta ymmärtääkseni syksyllä tulossa. Joo, kyllä. Se on tällä hetkellä sitä tiristellään trooppisessa tiristyksessä kustannustoimittajan kanssa vielä viimeisiä korjauksia ja kantta odotan edelleen vähän, että minkälainen siitä on tulossa ja jännityksellä odotan, että minkälainen siitä on tulossa. Ja sitten se syyskuussa ilmestyy jossain puolivälin hujakoilla, jos on oikein ymmärtänyt. Sopivasti, kun illat hämärtyvät, niin voi sitten tarttua tähän kauhugenreen tai tarkemmin urbaaneihin kauhutarinoihin. Niin, tämä ainakin minun tuntosarveni saivat väräjämään tämä urbaani kauhutarina, että mistä tämä tuli, tämä urbaani kauhutarina, ja mitä se merkitsee sinulle? Se ehkä lähti siitä, että tämä koko kirja ehkä lähti syntymään semmoisesta Ylen artikkelista, jossa käytiin läpi tämmöistä creepypasta nimellä tunnettua netin kauhugenreä. Ja siitä sitten jotenkin harhauduin ajattelemaan lapsuuteni kauhutarinointia, jota tehtiin usein serkkujen kanssa esimerkiksi yökyläillessä heillä. Ja monesti luettiin Pirkko-Liisa Perttulan toimittamia kauhu tämmöisiä kertomuskokoelmia. Ja ne oli aina sitten jotain, että kuolleet eivät kurkistele ja 69 muuta karmivaa tarinaa tyyppisiä nimeltään. Ja mä halusin, että siinä olisi vähän niin kuin semmoinen vastaavanlainen, mutta kun tämä tosiaan vähän niin kuin tämä ei ole creepypasta tekstejä, tai ammentaa hyvin paljon sieltä,
mutta ehkä niin kuin määritelmällisesti sanoisin, että ei ole tyylipuhdasta kriipipastaa, niin mä halusin, että siinä olisi kuitenkin semmoinen samanlainen semmoinen pieni viittaus ehkä sitten sinne Perttulan 90-luvun ja 2000-luvun alun näihin kertomuskokoelmiin. Mm-hmm. Ja ehkä se urbaani sitten lähti sitten siitä ajatuksesta, että ne on monet sitten, ehkä se niin kuin kauhun suunta tai kohde on vähän muuttunut tässä näin 2020-luvulla. Ja mä jotenkin ajattelin, että mä haluan nimenomaan, että se on vähän niin kuin semmoista teknologiakauhua. Ja sitten ehkä niin kuin jotenkin tuntui, että se kriipipasta nimen änkeminen siihen nimen alaviitteeksi tai lisäselitteeksi olisi ollut vähän semmoinen kuitenkin harhaanjohtava ja ehkä niin kuin monelle myös ei kauhean tuttu. Ja sitten se jotenkin, mä en muista, että ehdottiko kustannustoimittaja vai kustantaja vai oliko se mun ehdotus, mutta se jotenkin se urbaani livahti sieltä, että kaupunkiympyröissä pyristellään ja älypuhelinten, älylaitteiden keskellä, niin urbaani olisi varmaan ehkä semmoinen yksi selittävä osa siinä niin kuin nimessä. Niin, annetaan tätä kaupungistuminen muutenkin trendi ollut jo jonkun aikaa, urbaanius. Kyllä, jos olisi tämmöinen maalaiskauhutarinoita, niin sitten siellä olisi ehkä niitä susia ja, niin, ja kaivon niin, henkiä. Niin, no, niin ehkä. Tuli mieleen tuosta, mainitsit sen teknologian ja Esin kanssa ennen kuin laitettiin rekki päälle tuossa, niin puhuttiin vanhasta kauhuklassikosta Frankensteinista, tai en tiedä, onko se kauhua, mutta siinäkin voi ajatella, että siinä on myös teknologia pelottaa siinä, tai niin kuin teknologian mahdollisuudet ja pahat mahdollisuudet, että nyt ollaan sitten, älypuhelimet on tullut mukaan kauhuun. Ehkä en tiedä, mitä tapahtuu 20 vuoden päästä, 30 vuoden päästä, mikä siellä aivotransplantti tai jotakin Zuckerbergin muita keksintöjä siellä saattaa vielä tulla. Tekoäly alkaa kirjoittamaan meille meidän puolesta. Niin se voisi olla se niin kuin kirjailijan kauhutarina se, että ei tarvitse, tai sitten toivetarina, niin. Että ei tarvitse itse kirjoittaa niitä, vaan laittaa USB-C piuhan takaraivoon ja se menee kerralla oikein päin, koska tekniikka on edennyt. Se olisi fantastista. Onko pimeässä peilissä jotain viittauksia tämmöisen Black Mirror-henkisyyteen? On erittäin hyvin bongattu. Kyllä se niin kuin toimi tavallaan myös sitten toinen osa sen Pirkko-Liisa Perttulan lisäksi oli jollakin tavalla viitoittaa sitten sitä siihen suomalaisillekin lukijoille ehkä johonkin, jos ajattelee sitä teknologiakauhua, niin mihin meidän aivot virittyvät, kun me sitä ajatellaan, niin se on varmaan monella tämä Netflixin Black Mirror-sarja, niin kyllä se niin kuin joo, se oli niin kuin se ajatus siinä kyllä taustalla hyvinkin paljon. Löytyykö tarinoista myös pimeä peili? Joo, löytyy. Se on, sitä ollaan kustannustoimittajan kanssa tässä niin kuin eniten vähän pähkäilty, että miten sen kanssa edetään, mutta kyllä sieltä löytyy senkin niminen tarina. Ja kaiken kaikkiaan, muistaakseni, jos se nyt aivan valehtelen, niin tarinoita on 26. Aika monta kuitenkin. Aika monta, joo. Sehän voisi olla, nyt annan vinkin kustannustoimittajalle kustantavalle, että minusta se olisi aika kriipiä, jos siellä kirjassa ei olisi sitä tarinaa Pimeä peili, mutta sen nimi olisi Pimeä peili ja muita tarinoita. Että sitten voisi näinkin käydä. No, jos mennään sinne Frankensteinin alkupöydälle leikkelemään palasia yhteen, niin sinulta on kuitenkin muutakin kirjallisuutta, kirjoja tullutta, jos olet ollut mukana, niin muistatko sellaista hetkeä, mikä sai sitten tarttumaan nimenomaan kauhuun seuraavana projektin? Ehkä sen takia, koska mä en tiedä kauhusta yhtään mitään. Se oli semmoinen niin kuin hyvä lähtökohta, että takaisin pimeään kellariin haromaan yksin pimeässä, että mikäs tämä kauhujuttu oikein on. Että mä jotenkin ehkä pragmaattisesti jotenkin pläräilin eri katalogeja ja mietin, että tavallaan, että mihin se on niin kuin hävinnyt, että meillä ei enää ole tämmöisiä niin kuin kauhujuttuja, mitä me niin kuin nuoriso vaikka kertoisi toisilleen jossain yökylän yhteydessä tai tälleen näin. Ja se niin kuin, mulla se niin kuin syttyi semmoinen niin kuin nostalgialampun värähdys
että mä haluaisin niin kuin itse lukea tämmöisiä taas uudestaan. Ja sitten mä kysyin tuota kustantajalta, että olisiko niin kuin näkeekö ne niin kuin samalla lailla, että voisi niin kuin olla vähän jotain tämmöistä vastaavanlaista. Niin he olivat samaa mieltä. Ja eikö se niin kuin lähti niin kuin semmoisesta ajatuksesta, että tämmöistä ei tällä hetkellä niin kuin näkyisi niin kuin Suomen kartalla ja ei niin kuin nopeasti kahlaten. En havainnut myöskään niin kuin semmoisia uusia kiinnostavia tai hyvin menestyneitä käännösjuttuja, mitä olisi tullut tämmöisiä lyhytkertomuskokoelmia. Niin. Sitten lyötiin niin kuin kustantajan kanssa hynttyyt yhteen ja lähdettiin kehittelemään. Ja... Niin, ei siis sen niin kuin kummallisempaa. Että se oli joku semmoinen vähän niin kuin semmoinen sokea piste, johon sitten ajattelin, että voisiko tässä olla jotain. Joo, ehdottomasti. Kyllä. Ehkä mä niin kuin jatkan sen verran vielä, että tavallaan niin kuin sitten myös yksi oli myös ajatus siitä, että löytyy niin kuin tämmöisiä niin kuin nuoremmille niin kuin selkeästi vaikka alakouluikäisille, jotka vähän niin kuin pelottaa ja vähän naurattaa, mutta tässä ei niin kuin ole semmoista, hirveästi semmoista mitään hauskaa niin kuin näissä tarinoissa. Että tämä on ehkä semmoinen tietyllä tapaa, mä itse ajattelen, että tämä on ehkä semmoista puuttuvaa palasta siellä niin kuin yläkoulu, ehkä niin kuin lukion alku, mutta ehkä niin kuin enemmän niin kuin yläkouluikäisillä, niin ne on niin kuin, että ne ei ole enää semmoisia vähän niin kuin lapsekkaita kauhutarinoita, vaan että se ei ole niin kuin ihan semmoisia aikuisten pelottavia kauhutarinoita, mutta että tavallaan niin kuin sinne jonnekin väliin meneviä kauhutarinoita. Joo, tuo oli hyvä tarkennus, koska se mitä mietin etukäteen jo tuossa, niin tavallaan se, että no mitä se kauhu on, tai että mitä tunteita sen kauhun, hyvän kauhun on tarkoitus aiheuttaa. Ja sitten puhut vaikka sitä huumorista, ikään kuin sitä vaikka alakoululaisten semmoisesta pieni hihitys ja pelästys tyyppisestä, että siinä on niin kuin molempia mukana. Ja tässä ollaan enemmän siellä pelottavuuden ja kauhistuttavuuden rajaamalla, näin ainakin tulkitsin. Joo, kyllä tulkitset aivan oikein. Jos pitäisi joku esimerkki antaa sieltä semmoista aiheesta, sieltä täältä kirjasta, että mikä on semmoinen aihe, joka pelottaa? Aika monet liittyy tavallaan semmoisiin, liittyen tuohon Mary Shelleyin Frankensteiniin, niin ehkä niin kuin siinäkin semmoinen niin kuin pelottavuus liittyy ihmisen, niin kuin ihmisen luomaan tai niin kuin ihmisen keksintöön. Ja tavallaan, niin kuin, kuten sanoit, niin tuohon teknologiaan, niin näissä aika monessa tarinassa ollaan niin kuin semmoisen teknologisen keksinnön, joka meillä jo on ulottuvillamme tai niin kuin joka on niin kuin aivan lähitulevaisuudessa meidän ulottuvillamme, niin semmoisten niin kuin aiheiden äärellä, että tavallaan se niin kuin asia, mitä me pelätään usein, liittyy tuntemattomaan, semmoiseen, mistä me ei niin kuin oikein tiedetä, miten se toimii tai millä tavalla se vaikuttaa meidän omaan elämään. Ja nämä niin kuin monet tarinoista pyörii semmoisten ajatusten ympärillä, että entäs jos kävisi näin, että tämä vaikka niin kuin nämä kodin älyjärjestelmät kävisivätkin meidän kimppuumme, tai mitäs jos niin kuin tämmöinen niin kuin identiteettivarkaus tapahtuu vaikka jossain sosiaalisessa mediassa, niin mitä niin kuin kauhua vaikka niin kuin semmoisesta voi löytyä. Että tavallaan osa niin kuin aiheesta menee aika niin kuin lähelle sinne nuorten maailmaan, on vähän niin kuin TikTokiin liittyvää, hyvinkin ajankohtainen sosiaalinen media nuorille, ja sitten on vähän tämmöistä niin kuin augmented reality tai VR, virtual reality laitteisiin liittyvää pelottelua ja tämmöistä. Että kaikenlaista semmoista teknisiin vempeleisiin ja nykyaikaan ja ehkä tuleviin vuosiin liittyviä pelkokuvia, uhkakuvia on niin kuin käsitelty tässä. Voisivatko meidän älyvalomme kääntyä niin, kauhutarinaksi? Totta. Joo, meillä on tämmöiset huelaitit, jotka vaihtaa väriä, niin mä en tiedä, mikä siinä olisi kaikista pelottavinta. Yhtäkkiä muuttuu verenpunaiseksi ja sitten jostakin stereoista alkaa kuulua veitsen viuhuntaa ehkä jotakin tämän tyyppistä. Mä oon kyllä pelotellut Jukkaa niillä valoilla niin kerran, koska meidän wifi yltää tuonne ulos.
Niin, totta. Niin mä sitten ulkona vaihdoin meidän valot punaiseksi. Niin, ja minä kuvittelin tämmöisessä omassa urbaanissa kauhuhetkessä, että no Essi on nyt joutunut sinne jonkinlaiseksi sievatuksi, kaapatuksi, uhatuksi. Ja ainoa keino, millä hän mulle voi viestittää on se, että hän muuttaa meidän valot punaiseksi. Ja mun pitää ymmärtää, että Essi on vaarassa mennä ulos pelastamaan, koska tekstiviesti tai soittaminen ei tietenkään niin dramaattista. Tai entäs jos te lukisitte huomenna aamulla vaikka sosiaalista mediasta, että Mikko Toivonen kalenterikarju on ollut kadoksissa 2 viikkoa ja kukaan ei tiedä hänestä yhtään mitään. Niin, niinpä. Oho. Ja sitten kuunnettaisiin tätä nauhaa ja se olisikin tyhjä. Niin. Ja kaikki olikin unta. Ei, jätetään se loppu pois. Se ehkä kuuluu sinne jonnekin aivan muualle. Tämä tunneskaala mulla vieläkin kiinnostaa siinä, että jos puhuttiin sitä alkutilanteesta, että minkälaisia ajatuksia sulla oli silloin, kun sä aloit kirjoittaa tätä, mutta jos kuvittelet sen lukijasi tämän kirjan luettuaan, viimeisen sivun luettuaan ja kansia kiinni painaessaan, niin minkälainen tunnetila olisi niin kuin semmoinen optimaalinen tunnetila sinun mielestäsi lukijalle? No, ehkä niin kuin ne on enemmän semmoisia epämiellyttävän säpsähtäviä tai niin kuin säpsähdyttäviä ja semmoisia vähän karmivia kuin semmoisia pelottavia. Et mä niin kuin en niin kuin ehkä niin kuin mä sanoisin, että näissä niin kuin syntyy toivottavasti lukijalle myös pohdittavaa siitä, että miten vaikka niin kuin sitä meidän tällä hetkellä olemassa olevaa teknologista maailmaa, niin kuin minkälaisia oikeuksia me annetaan erilaisille laitteille ja ketkä niin kuin voi olla vaikka siellä podcastin toisella puolella ne henkilöt, jotka niin kuin tätä oikeasti, joiden kanssa minä oikeasti puhun, niin mistä minä tiedän, niin kuin ketä siellä toisella puolella oikeastaan on, että tavallaan ehkä tekoäly. Niin, tekoäly. Liskomies. Minä haluan olla liskomies. Tekoäly ja liskomies siellä toisella puolella. Niin, ehkä niin kuin semmoista jonkinlaista tervettä pelkoa myös sen suhteen, että usea näistä tarinoista on semmoisia, että ne voisivat periaatteessa tapahtua oikeasti kaameudessaan, että niin kuin syntyisi vähän semmoista ajattelua siitä, että minkälainen tämä meidän maailma tällä hetkellä on ja mitä kohti me ollaan ehkä niin kuin menossa. Ja ehkä niin kuin pohtia sitä omaa sosiaalisen median tai teknologian käyttöä myös, kenellä antaa oikeuksia, kenen antaa nähdä viestejä, kenen kanssa juttelee ylipäänsä somessa tai tälleen, että niin kuin, nämä ei ole missään nimessä opetustarinoita, mutta toivoisin, että niin kuin lukijalle ehkä niin kuin syntyisi tämmöisiä niin kuin ajatuksia, tämmöisiä synapseja omissa aivoissa, kun lukee näitä. Niin, totta, se mikä aikaisemmin tulikin mieleen ikään kuin, että jos haluaa pelätä ja pelästyä, niin sitten aukaisee uutiset ja lukee sieltä uusimmat, suosituimmat uutiset, niin siinä alkaa jo puntti tutista. Tuliko siltä kantilta? No okei, korona on tämä nauhoitushetkellä pienellä paussilla ainakin täällä Suomen maalla, mutta tuliko semmoisia hetkiä sitten ikään kuin, että sopiiko kauhu tähän maailmantilanteeseen, jossa on paljon pelottavia asioita muutenkin liikkeellä? Tuli kyllä, mä ajattelin sitä ja sitä kautta ehkä semmoiset selkeimmät semmoiset, mulla oli muutamia semmoisia, pyörittelin semmoisia erilaisiin viruksiin liittyviä, lähinnä tietokoneviruksiin liittyviä tarinoita, oli useampikin tuossa alkuvaiheessa mukana, mutta sitten kun iski korona päälle, niin ne niinku sitten vähän putoili pois, mutta kyllä niitäkin tietenkin jonkun verran on myös mukana, mutta kyllä se niinku, siinä mielessä, missä ehkä niin kuin alakoululaisen kauhu on semmoista, niin kuin just, että siellä on semmoinen, että yhdessä vähän pelätään ja sitten vähän nauretaan, että siellä tulee semmoinen comic relief-tyyppinen loppuratkaisu useissa, niin näissä ehkä ei ole kuitenkaan lähdetty sitten semmoisiin aikuisille niin kuin oikeaan maailmaan liittyvillä kauhukuvilla hirveästi niin kuin pelaamaan niiden kanssa, että ei olla lähdetty puhumaan hirveästi ilmastonmuutoksesta tai sodista tai tämmöistä asioista. Että ne on sitten, ajattelen, että jos ehkä olisin tehnyt aikuisille nimenomaan kauhukertomuskokoelman, niin sitten se niin kuin kauhu olisi ehkä enemmän haettu semmoisista asioista. Että se niin kuin meidän jokapäiväinen kauhu, mitä niin kuin
elämässä on, niin se on usein semmoista, mikä liittyy vaikka niin kuin politiikkaan tai niin kuin yhteiskunnallisiin rakennelmiin, ainakin itsellä. Hmm. Ja niiden kuvaaminen ehkä kauhukuvina on jotenkin vaikeampaa myös sen takia, koska ne tulee niin paljon lähemmäksi joka päivässä elämässä. Hmm. Ja itse tietenkin puhun etuoikeutettuna siis heteromiehenä niin kuin asioista, joista en oikeasti voi tietääkään, että minkälaista on niin kuin kauhua monet heikommassa asemassa tai vähemmistöasemassa olevat kokee. Hmm. Mutta kyllä se niin kuin kauhu on joka päivässä elämässä ja usein ehkä sitten tämmöisen niin kuin kaunokirjallisen kautta haluaa ehkä sitten enemmän käsitellä tämmöisiä jopa ehkä niin kuin voiko sanoa sitten skifiin tai jonnekin jonkun fantasian tai tämmöisen niin kuin verhon taakse piiloutuvaa kauhua tai kertomuksia. Totta. Tuossa aika vasta kuuntelin tuon, onko se Ian McEvanin Torakkohan se oli, joka oli sitten taas semmoinen niin kuin poliittinen satiiri. Niin sitten voisi kuvitella, että ainakin historiallisesti satiiri on ollut semmoinen ikään kuin työkalu sen poliittisen ilmapiirin tai yhteiskunnan käsittelemisen, missä taas ehkä perinteisesti voisin kuvitella, että kauhu on ollut enemmän semmoinen no just teknologian tuntemattoman käsittelyä ja sen kanssa pyöriskelyä. Hmm. Nyt tuntuu, että maailmalla esimerkiksi tämmöinen, niin kuin keskustellaan paljon siitä, että mitä vaikka niin kuin elokuvataiteen saralla tämmöinen niin kuin feministinen kauhu, että mitä se niin kuin voisi olla. Hmm. Et vaikka niin kuin tämmöisiä valtarakenteita kommentoiva kauhu, niin sehän on sitten aika paljon yhteiskunnallista. Tai, tai nyt tämä POC-tekijöiden kauhu palkittukin semmoinen, tulee mieleen tämä elokuva, tämä Us, ja sitten mitäs näitä nyt muita on viime vuosina tullut, jotka on ihan Oscar-voittaja-elokuviakin olleet, niin sitä kautta pystyy käsittelemään myös tommosia niin kuin rasismiin liittyviä tai rotuun tai niin kuin tämmöiseen niin kuin keskusteluun liittyviä kipeitäkin aiheita. Ja mä niin kuin todella innolla odotan sitä, että mitä niin kuin eri niin kuin ohjaajat ja kirjoittajat niin kuin keksikään käsitellä erilaisia niin kuin yhteiskunnallisia aiheita niin kuin kauhun kautta. Et mä näen, että se on tosi niin kuin hedelmällinen maaperä kyllä näiden aiheiden käsittelyyn. Niin, totta. Ehkä semmoista, no ainakin minun korviin hiukan yllättävästä, tai no ei niin monesti nähdystä yhdistelmästä, sitä voi tulla mielenkiintoisia ajatuksia herättäviä kokonaisuuksia. Mm, ehdottomasti. Kuulostaa siltä, että aiheita jäi kuitenkin sinne ulkopuolelle, vaikka jatko-osaa varten tai sitten sinne aikuisille suunnattua urbaania kauhuteosta varten. Joo, kyllä niitä niin kuin leikkuriin jäi itse asiassa. Tämä niin kuin koostaminen on ollut siinä mielessä tosi kiinnostavaa muutenkin, että kun tämä tavallaan niin kuin, se, mistä tämä niin kuin ammentaa on, että minkä takia siinä se urbaanisana on, niin nämä niin kuin tavallaan tietyllä tapaa tulee semmoisesta, voisiko sanoa nykykansanperinteestä kuitenkin, joka siinä mielessä, missä niin kuin ennen tämmöisiä vaikka niin kuin urbaaneja legendoja leviteltiin justiin sitten vaikka jossain lähikuppilassa kertomalla kaverille iskemällä vähän tarinaa, niin ne on niin kuin siirtynyt semmoinen kulttuuri internettiin ja siellä se niin kuin usein ollaan huomattu, että erilaiset tarinan voima on niin kuin todella suuri ja ne leviää internetissä, niin kuin tarinat oli ne sitten oikeita tai vääriä, niin mehukas tarina aina niin kuin saa siivet selkeänsä ja leviää, niin kun nämä niin kuin ammentaa sieltä creepypastasta, niin monet näistä on myös semmoisien anonyymien nettiin tekstejään kirjoittaneiden henkilöiden niin kuin alkuperäistä englanniksi kirjoitetuista tarinoista niin kuin tehtyjä vapaita muunnoksia. Että siinä vaiheessa, kun ei tiedä oikeastaan, että kuka se niin kuin alkuperäinen kirjoittaja on, että se on tavallaan niin kuin lähtenyt jo semmoiselle kierrokselle siellä netissä elämään, niin se on muuttuu tavallaan semmoiseksi yhteiseksi tarinaperinteeksi internetissä. Ja se just, kun mä sanoin tuossa aiemmin, että minkä takia mä ajattelen, että tämä ei niinku semmoista puhdasta creepypastaa ole, eli creepypasta siis viittaa tämmöiseen usein internetissä leviäviin teksti
kertomuksiin, jossa voi olla myös tietenkin liittyä kuvaa tai videota, niin ensinnäkään näissä ei ole kuvia eikä näissä ole video kirjan muodossa, mutta myös siitä puuttuu tavallaan se kehys siitä, että kuka tahansa voisi ottaa niitä ja muokata niitä eteenpäin ja tavallaan niin kuin sitä puhutaan, mä en tiedä mikä tämä niin kuin parempi sana tälle suomeksi on, mutta puhutaan niin kuin loresta, niin kuin siitä tavallaan, mitä me liitetään jonkun tarinan ympärille ja sen niin kuin taustaa. Eri ihmiset voi muokata sitä ja syventää sitä kokemusta siitä ja tavallaan se on sitten niin kuin sulautuu tämmöiseen kollektiiviseen, että kuka sen nyt sitten on kirjoittanut tai tälleen, että sitä voi olla tosi vaikeakin paikantaa tai mistä se on lähtenyt. Mä tunnistan tämän tuolta TikTok-maailmasta tämän ilmiön. Eli on välissä poistanutkin TikTokin sen takia, että mulle alkoi tulee sellaisia tarinoita, joissa joku henkilö kertoo tällaisen urbaanin kauhutarinaan ja sitä on väritetty erilaisilla pelottavilla kuvilla. Ja niin kun henkilöt, jotka tietävät, miten TikTok toimii, niin nehän tulee niin kun tosi nopeasti silmille ne videot ja niitä on vaikea estää. On heti niin kun pääsee siihen mukaan ja tulee katsottua ja jopa melkein yöunia menettänyt joistakin niistä ja sen takia TikTokinkin välissä poistanut. Eli tavallaan väritetty sitä tarinaa pelottavilla kuvilla ja sitten vielä semmoisessa sosiaalisen median kanavassa, jossa on vaikea niin kuin estää sitä näkemästä sitä videota. Niin voin kuvitella, että kun algoritmi innostuu siitä, että katsoo yhden tämmöisen videon, niin niitä tulee sitten sarjana. Joo. Mä muistan kanssa, mä törmäsin tosi semmoiseen kauhistuttavaan, mikäköhän sen tilin nimi on, nyt mä en tähän hätään muista, se on joku Eli jotain, joka teki tosi niinku semmoisen monen kuukauden mittaisen tavallaan TikTok-kriipipastan, jossa oli monia eri videoita ja tavallaan koko ajan niinku se tosi taitavasti teki sen, että se niinku kuvallisesti avasi sitä, miten hänet niinku tavallaan hän joutui tämmöisen kirouksen uhriksi ja alkoi käyttäytymään tosi niinku kyseenalaisilla tavoilla. Se oli tosi hienosti niin kuin tämmöistä uutta mediaa ja tarinankerrontaa hyödyntäen tehty tarina. Semmoista näkisi kyllä mielellään paljon enemmänkin. Mutta mä vastaan vielä tuohon, mulla jäi vähän tuosta niistä leikkaantuneista tarinoista, niin, koska mulla oli ihan hirveästi noita eri niin kuin foorumeilta löytyneitä tarinoita anonyymeiltä kirjoittajilta, niin valinnanvaraa tavallaan sen suhteen, että mistä lähtee, niin kuin, mitä tekstejä lähtee muokkaamaan omaan suuntaan ja mitä niin kuin, jättää sitten kokoelmasta pois, niin määrä oli tietenkin lukematon, valtava kokoelma erilaisia anonyymien kirjoittajien tarinoita ja sitten lopulta päädyin tekemään, onko tässä vähän reilut puolet, taitaa olla niin kuin periaatteessa niin kuin kokonaan alusta loppuun niin kuin omia tarinoita. Niin osa niistä tarinoista, jotka leikkaantuivat pois, niin oli sitten hyvin tämmöisiä kryptisempiä ja salaliittoteorioihin niin kuin meneviä, joita niin kuin ajattelin sitten, että se ei ole kauhean niin kuin hyvä tässä maailmanajassa muutenkaan, kun salaliittoteoriat eivät ole enää semmoisia, mitä ne salaiset kansiot 1990-luvun aikaan oli tavallaan semmoisia niin kuin asioita, tarinoita, jotka niin kuin josta kaikki tiesi, että nämä eivät ole oikeita, mutta nyt kun se on ottanut niin isoa tämmöistä pyörähdystä niin kuin maailmalla esimerkiksi äärioikeiston kautta, ja niitä käytetään niin kuin poliittisena rakennusaineena, niin en nähnyt, että se olisi niin kuin kaikista niin kuin hedelmällisin juttu myöskään niin kuin hirveästi ottaa tämmöisiä salliittoteorioita, lähteä niin kuin ruokkimaan tämmöiseen suuntaan näitä kertomuksia. Osa oli siis raakoja, niin kuin että siellä oli paljon verta ja kuolemaa ja tämmöistä, niin mä en sitten myöskään halunnut, että tämä niin kuin kuoleminen ja veren tirskuttelu ja semmoisella niin kuin mässäily olisi hirveästi niin kuin näiden mun tarinoiden ainakaan tässä kokoelmassa niin keskiössä. No miten kun sinä luit näitä kauhutarinoita, niin menikö sulla yöunet? Tai jäikö ehkä, ne mieleen pyörimään? Ehkä enemmän sen suhteen, että niin kun mä aloin kirjoittaa näitä tammikuun loppupuolella, ja sitten mä tiesin, että deadline on toukokuun lopussa. Niin mulla meni yöunet sen suhteen, että miten mä saan työt ja niin kun perhe-elämän ja muun niin kun sovitettua yhteen sen kanssa, että mä ehdin kirjoittaa nämä kaikki
Et siitä tavallaan, niin kun, jos voi sanoa, että jokin positiivinen asia tässä koronassa, joka niin kun, vaikea niin kun löytää hirveän monia niin kun positiivisia asioita siitä, niin semmoinen positiivinen asia siinä oli, että tuli vietetty aika paljon aikaa kotona ja kirjoiteltua sitten ehkä vähän ahkerammin. Että semmoisena kirjailijan kammion sulkeutumisen kannalta se oli ainoastaan niin kun hyvä asia. Totta. Joo, tämä creepypaste mulla vielä kiinnostaa. Itsekin Redditin jotakin, mä en muista mikä siellä se subredditi onkaan. Missä no sleep. No sleep, niin nimenomaan. Niin, se on aika hauska ajatus ikään kuin se, että nettihän ja algoritmit on jonkunlaisia semmoisia vaskooleja, jotka koko ajan seuloo sieltä jonkun tyyppistä palikkaa, palloa, kultaa, hopeaa, jotakin muuta arvotonta metallia, niin kuin sinne pintaan. Voisin kuvitella, että hauska ikään kuin, että kun se vasko oli sillä netissä heiluu, niin mennä sinne ja ottaa sieltä ikään kuin niitä aiheita, jotka ovat jo vaikka muuttuneet osaksi sitä internetin lorea tai jotenkin muuten osoittaneet sen, että siinä on joku tarinan itu tai ydin, joka kiinnostaa jo sellaisenaan. Niin siitä voisin, jos jonkun, me ollaan kuitenkin kirjoittamisia kirjallisuuspodcastit, että voidaan mennä myös niin kuin kirjallisteknisiin kirjoittamisjuttuihin. Että jos oli joku tämmöinen tarina, jossa sulla oli se aihe sieltä niin kuin olemassa olevasta loresta tai creepypastasta, niin minkälaisia asioita huomasit itse kirjallisesti sille tekeväsi? Oliko se hahmo ja juonta? Mitä sille tapahtui siinä yllytyksen aikana? Ehkä mä eniten haen semmoista niin kuin tunnelmaa. Nämä on kuitenkin aika lyhyitä. Mä en sanoisi, että no ehkä muutama saattaa niin kuin täyttää jotenkin karkeasti novellin niin kuin raamit, mutta kyllä niin kuin ensisijaisesti on ehkä niin kuin puhuisin kertomuksista. Niin, et jotenkin, että siinä mä huomasin, että tosi monessa tarinassa lähtee, niin kuin, koska mitta on niin lyhyt, niin tavallaan viemään rakentamaan sitä koko niin kuin katedraalia, niin kuin kirjoituksen katedraalia, kupolia, leikkausta siihen, että se viimeinen lause tai muutama viimeinen lausetta on ne niin kuin tavallaan, missä se tavallaan painekattila posahtaa ja missä se niin kuin kauhu tulee tai syntyy. Ja se kaikki muu, mitä ennen siinä on, on vaan niin kuin rakentamista siihen. Et tosi moni niin kuin näistäkin tarinoista niin huomaan, että se niin kuin kaari meni jotenkin luontaisesti siihen suuntaan niin kuin rakenteellisesti. Mutta myös, koska nämä on niin aika lyhyitä tarinoita, niin huomasin, että semmoinen hahmon ja maailman kehittely niin aika monessa niin ehkä enemmän lähti semmoisesta niin kuin näkökannasta, että less is more. Ja ehkä mä niin kuin itse tykkään sitten myös semmoisesta, niin kuin, että se tuntemattoman läsnäolo on jotenkin mukana. Että siinä mielessä niin kuin tämmöinen Lovecraftiaaninen, H.P. Lovecraftin niin kuin töihin menevä tämmöinen, että se oli niin kamala, etten osannut edes kuvata sitä, on usein niin kuin mun mielestä kauhussa, niin kuin kirjallisessa kauhussa tehokkaampaa kuin että paljastaisi oikeastaan välttämättä ikinä, että mikä se niin kuin hahmo, vaikka siellä niin kuin mörkö siellä puhelimessa oikeastaan tarkalleen ottaen on. Ja se jättää aika paljon lukijalle, että se niin kuin rakentuu se tarina niin kuin lukijan pään sisässä. Ja aika paljon mä myös mietin just sitä, että niin kuin missä kohtaa niin kuin lässähtääkö tämä jossain tämä jännite, että saa pidettyä sen siiman mahdollisimman kireänä loppuun asti. Että aika paljon, niin kuin mä ehkä niin kuin ajattelen sitä, että on ollut vähän tämmöistä tekstilouhintaa, että mistä kaikkialta voidaan niin kuin poistaa tekstiä sen jälkeen, kun raaka teksti on syntynyt ja kertoa vain se, mikä on tarpeellinen ja toivottavasti, tai oikeastaan kertoa vielä vähemmän siitä kuin, että mikä on täysin se, mitä pitäisi kertoa, leikata ehkä ne viimeiset kaksi virkettä tai kaksi lausetta sieltä lopusta pois. Joo, ehdottomasti. Kun puhut siitä, että ne on lyhyitä tarinoita, puhutaanko sivusta 2,5 suunnilleen? No, mä en oikein tiedä, että mitä tämä niinku teksti niinku taitettuna vielä tässä vaiheessa on, koska mä en ole vielä nähnyt sitä taitettua tekstiä.
mä itse kirjoitan tosi pienellä kymppifontilla ja rivistys on 1,0, eli tämä on tosi tämmöistä niin kuin pientä piperrystä, jos nämä laittaa A4-sille. Kirjan koossa, mitäköhän nämä sitten on, nämä on varmaan, kirja tulee olemaan tosiaan ehkä niin kuin suunnilleen samankokoinen kuin vaikka noin Magdalena Hain noin kauhukirjat, mitä hän on kirjoittanut. Mä oon ymmärtänyt, että ne on niin kuin suunnilleen samankokoisia kuin ne, tai tämä kirja tulee olemaan suunnilleen samankokoinen kuin ne, joten mä sanoisin, että ehkä nämä on niin kuin semmoista 4-5 sivua ehkä keskimäärin. Pidemmät saattaa olla ehkä hipoa 10, mutta vaikea sanoa tosiaan tässä vaiheessa, kun en ole nähnyt mitään taittoa. No ennen kuin mennään, meillä on tämmöinen loppuaktivointi, tämmöisenä pienenä tiiserinä voin jo siitä mainita. Katsotaan mitä sitä tulee, mutta jos katsotaan, on kaksi asiaa. Eli ne ovat tulevaisuus ja vinkit. Onko jompikumpi näistä sellainen, jota haluat käsitellä ensin? Tulevaisuus ja vinkit. Voidaan käsitellä ihan kumpaa vaan ensiksi. Kuulostaa kutkuttavalta. Mennään vinkkeihin. Eli jos ajatellaan, että täällä joku kuuntelee tätä, joku ihminen, joka ehkä haluaisi kirjoittaa ja haluaisi ehkä oikaista joidenkin semmoisten karikkojen yli suoraan jonkun semmoisen matkan jo käyneen ihmisen avustuksella. Eli nyt kun tämä sun projekti on pitkälti niin kuin karikat ylitetty, vältetty, mitä siellä onkaan tapahtunut, niin minkälaisia vinkkejä antaisit sellaiselle ihmiselle, joka haluaa kirjoittaa jonkunlaista kauhutarinaa? Onko jotakin semmoista kirjoittamisvinkkiä? Mä sanoisin, tai jotenkin tämä on ollut tosi erilainen prosessi itselleni kirjoittaa tätä kirjaa kuin kahta aiempaa, jotka on tämmöistä lasten ja nuorten kevyitä tietokirjoja olleet. Niin kauhutarinoissa mun mielestä mä oon itse nyt havainnut semmoisen, tämä voi olla, että tämä toimii vain minulle, mutta itse olen havainnut tämmöisen asian, että kannattaa aloittaa lopusta kauhutarinoiden kanssa, koska se jotenkin näissä varsinkin, kuten sanoin, niin näissä tarinoissa niin se usein ne niin kuin viimeiset rivit ovat niitä kauhistuttavimpia ja tavallaan niin kuin löytää sitten sitä kautta, että mikä se kauhu oikeastaan on, mitä tässä niin kuin yhdessä pelätään. Ja sitten kun on se niin kuin loppu hahmoteltu, niin sitten voi kirjoittaakin päinvastaiseen suuntaan. Et se on ollut mulle semmoinen niin kuin tekniikka, joka on ollut uusi tekniikka kirjoittaa. Ja karsiminen on mun mielestä se toinen oleellinen. Tietenkin jos puhutaan romaanimittaisesta kauhusta, joka on aivan erilaista sitten, niin siitä en osaa ehkä antaa semmoista niin yleispätevää neuvoa. Mutta mulle suuri vinkki ja apu on ollut Suomen tieteis- ja fantasiakirjoittajien julkaisema Tuoretta verta, kauhukirjoittajan opas. Tässä on Marko Hautala, ehkä Suomen yksi tunnetuimmista kauhukirjailijoista ja niin ikään asian parissa tai Speffin parissa varsinkin niin meritoituneet Anne Leinonen ja Miia Myllymäki olleet toimittamassa tätä kirjaa. Ei ole kauhean paksu, noin 200 sivua muistaakseni. Se on äärimmäisen hyvä vinkki ja mun mielestä paras näistä vinkkeistä, joita voin antaa, että lukekaa se kirja, jos kauhukirjoittaminen kirjoittaminen kiinnostaa, niin suomeksikin löytyy tämmöinen opus, niin tarttukaa siihen ja lukekaa. Hyvä vinkki. Jotakin muistoja tällaisesta teoksesta. Meillä on ehkä joku, mutta se saattaa olla spefiapas meillä. Siitä saattaa olla moni, mutta linkataan vaikka, jos niitä on kaksi, niin linkataan molemmat, jos on vain yksi, niin linkataan se tuonne meidän sivuille kirjoitujen aani.fi tämän jakson yhteyteen, niin löytyy sieltä sitten. Se mulle jäi mietityttämään tämä niin kuin lopun kirjoittaminen, tai siis tämä lopun keksiminen vai kirjoittaminen, vai onko se nimenomaan sitä, jos miettii ihan kirjoittamisjärjestystä, että ikään kuin kirjoitat ne lauseet paperille, jotka siinä lopussa tapahtuu, vai onko enemmänkin niin, että mietit sen lopputilanteen päästäsi, kirjoitat pari sanaa paperilla, vai minkälainen sun prosessi tämän ympärillä on? Mun prosessi aika lailla oli monen tarinan kanssa semmoinen, että ensin mä niin kuin otin sen tein niin kuin vaikeimman kautta, että ensin mä otin sen englanninkielisen
tekstin vaikka jostain foorumilta monen tarinan kohdalla, ja sitten mä suomensin sen alusta loppuun, jonka jälkeen mä vaikka päätin, että tästä alusta häviää ensimmäiset 3 kappaletta ja lopusta häviää viimeiset 2 ja keskeltä 1 tai jotain, että niin kuin kutistin sitä. Aika monen tarinan kanssa mä toimin myös sillä lailla, että mä niin kuin siinä vaiheessa, kun mä olin saanut jonkinlaisen järjen ja rytmin siihen ensimmäiseen versioon, niin sitten mä tulostin sen tarinan ja sen jälkeen mä luin sitä ääneen ja sen jälkeen mä kirjoitin siihen A4-sille, tulostetuille A4-sille, että toi lause pois, tässä pitää vaihtaa sanajärjestystä, tässä on liikaa adjektiiveja, kuvaile mieluummin verbeen kanssa tilannetta. Että se oli niinku semmoisella kollaasitekniikalla syntynyt sekä tietokoneen näytöllä että kirjoittaen tekstin päälle käsin. Se on ollut semmoinen myös uusi lähestymistapa tähän kirjoittamiseen kyllä mulla tällä kertaa. Joo. Noitakin kuulijat ja niin myös me voimme testata. Kyllä. Ja kuten sanoit, aloitit tammikuussa ja aika lailla tämän poikkeusajan yli kirjoitit. Mutta oliko jotain semmoista, että piti päästä tietynlaiseen tunnelmaan tai mennä johonkin tiettyyn paikkaan kirjoittamaan, jotta pääsi semmoiseen kauhufiilikseen? Mä vähän yritin kuunnella jossain vaiheessa semmoista niin kuin kauhumusiikkia, tai että se olisi virittänyt mua. Mä huomasin, että mulle helpoin tapa on kuitenkin kirjoittaa aika lailla hiljaisuudessa. Ja oikeastaan, en tiedä, oliko mulla ehkä semmoisia, niin kuin, mä ehkä tein sillä lailla, että mä pyrin kirjoittamaan esimerkiksi aamulla korjaamaan tavallaan edellisillan tuotokset jonkinlaiseen koherenttiin kuntoon nopeasti. Ja sitten sen jälkeen, kun mä olin nopeasti tehnyt korjaukset, niin sitten mä siirryin kirjoittamaan uutta. Ja sitten mä kirjoitin uutta ehkä siitä puolesta päivästä jonnekin 5-6, jonka jälkeen mä kävin usein niin kuin keväällä oli vielä pimeitä iltoja tälleen, ja mä kävin heittämässä ehkä koiran kanssa pienen lenkin tai yksin tallustelemassa ihan pihan ympäri hiljaisuudessa, ja sen jälkeen mä vielä vähän aikaa jatkoin. Että ehkä niin kuin semmoisia mitä tahansa tavalla se kirjoittamisen rutiineja siihen voi saada, on sitten niin kuin murukahvia tai mitä tahansa niin kuin kahvia aamulla, ja onko se sitten jonkinlainen aamukävely tai aamuurheilu ja sen jälkeen kirjoittamispöydän ääreen, niin se on, jokaiselle rutiinit on erilaisia, ja mä huomaan, että se niin kuin liittyy myös vähän niin kuin, että jokaisen teoksen kanssa on ehkä vähän erilaiset rutiinit kanssa, että mulla niin kuin, mä tuijottelen tässä niin kuin oman työhuoneen seinältä näitä valmiita tekstejä, että mä tein myös niin, että aina kun mä sain yhden tekstin jonkinlaiseen kuntoon, niin sitten mä tulostin tosiaan sen ja sitten mä teippasin sen. Mulla on edelleen työhuone täynnä niin kuin näitä valmiita tarinoita. Että, meneekö että se semmoista punaista lankaa, jotka on pyöritetty semmoiseksi ehkä pentagrammin näköisesti? Joo, täällä bunkkerissa, jossa mustat kynttilät palaa tässä pöydän ääressä. Niin ei, kyllä ne on ihan siinä järjestyksessä teippailtu tuohon seinään, missä ne on niin kuin tulleet jonkinlaiseen valmiiseen muotoon. Mutta ehkä ne sitten siinä vaiheessa, kun viimeinen kiepautus vielä käy, kun kustannustoimittajan noita kommentteja alan käymään kohta läpi, niin ehkä ne sitten poistuvat täältä. Pääsee ehkä sitten seuraava kirja jossain vaiheessa liuskoittain tänne seinälle. Kyllä, kyllä. No minä tiisasin sitä toista niistä vaihtoehdosta ja toinen niistä oli tulevaisuus. Niin jos saisit itse itsellesi oman elämäänsä kirjoittaa lähitulevaisuuden, ei tarvitse olla kauhua tämän lähitulevaisuuden, niin mitä sinun lähitulevaisuudessasi näkyy? Jos puhutaan kirjallisista asioista, niin mä toivoisin, että tämän kirjan suhteen niin pääsisi tekemään toisen kirjan vielä, ehkä kolmannenkin. Että Pirkko-Liisa Perttula teki 6, se ehkä ihan samaan ei yllätä, mutta 2 tai 3 voisi olla semmoinen kiva lukumäärä, ja toivoisin kirjallisesti myös, että pääsisin tekemään jossain vaiheessa kuvakirjaa vähän sitten nuoremmille
tyylillisesti itseni tuntien se ehkä voisi olla jotain tämmöistä Kari Hotakaisen lastenkirjan tai Roald Dahlin lastenkirjojen jostain sieltä tämmöistä vähän pisteliämpää tavaraa, mutta katsotaan nyt sitten, että mitä kynästä syntyy, mutta tämmöisiä niin kuin toivoisin lähitulevaisuudelta, että pääsi jatkamaan vielä kirjojen tekemistä, koska se on mukavaa. Toivoisin tietenkin myös, että elämä mukautuisi sen suhteen, että se muotoutuisi sen tyyliseksi, että se mahdollistaisi myös kirjojen kirjoittamisen jatkossakin, että tämmöinen yksinyrittäjän elämä, mitä itse elän tällä hetkellä, niin toistaiseksi sen mahdollistaa. Muuten olisi mukava päästä jatkossa tekemään muutakin tämmöistä kirjallista juttua. Mä oon muutamia äänikirjoja päässyt lukemaan tänä vuonna ja toivoisin, että se jatkuu jollakin muotoa. Ja muutenkin sitten tämmöinen lukuaktivismi, kirjojen vinkkailu kirjallisessa somessa, kirjoista ja lukemisesta pälpättäminen, niin toivoisin, että se jatkuu tässä näin tulevaisuudessa myös. Ei ole silleen sen isompia haaveita, niin, mutta ne on niin kuin semmoisia minun elämän kokoisia haaveita. Kyllä. Eli paljon hyvää ja paljon kirjaa ja paljon kirjallisuutta. Kyllä. Se kuulostaa hyvältä lähitulevaisuutta. No nyt mennään sinne lopun aktivointiin. Eli nyt me tänne asti meitä on kuunnellut ihmiset, jotka sitten kun ne saavat sen kirjan, niin he menevät johonkin paikkaan lukemaan sen. Komeroon. Pimeään komeroon. Nimenomaan, että mikä on se paikka, jos me kaikki vuorollamme tässä nyt ideamme, suorastaan larppaamme ja improvisoimme parhaan, ehkä pelottavimman, pelottavimman lukupaikan, jota voisi suositella ihmisten käyttävän tämän kirjan parissa. Eli kaikki meistä saavat sellaisen improvisoida tässä. No minä voin mennä ensin. Minä voin mennä ensin. Katsotaan, että minkälaisen me päästä. Mä tykkäsin tuosta komerosta. Se on ullakko. Etsikää joku ullakko. Niitähän on mummoloissa tai maaseudulla. Niin menkää maaseudulla asumaan sukulaisen luo. Paitsi että kaupunki, kerrostalojenkin niin, ullakot voivat olla pelottavia. Monesti vielä pelottavampia kuin maaseudun ullakot. Minä silti sanon, että on urbaania kauhua, menkää maalle. Tulee pientä kontrastia. Maalaistalon ullakko, älkää ottako kynttilöitä mukaan, ottakaa eikä kännykkää. Mikä taskulamppu, klassikko. Ja sitten lasi lämmintä maitoa. Niin sitten on vähän turvaa, mutta on myös pelko. Se on minun valintani. Kummalla teistä on suurempi palo mennä seuraavaksi? No, mulla on ainakin ajatus siitä, että mulla oli itselleni semmoinen vähän pelottava kokemus, kun mä kuuntelin äänikirjaa. Tästä on tulossa myös äänikirja. Niin kävelin lähimetsässä. Mä rakastan metsässä kävelemistä. Se on muutenkin semmoista erittäin aivoja tuulettavaa toimintaa ja samalla pääsee vähän haistelemaan ja kuulostelemaan muutakin niin kuin lähiluontoa, niin ehdottomasti lähimetsään, urbaaneissa kaupunkiympäristöissäkin kuitenkin semmoisia on, niin lähimetsään äänikirjaa kuunnellen vähän säikkyen, että kun valot yhtäkkiä vaikka sammuukin sieltä metsästä tai syttyy päälle tai kuuluu jostakin vähän rasahdusta jossain, joku tumma hahmo vilahtaa, niin lähimetsä voisi olla semmoinen hyvä äänikirjan kuuntelupaikka. Pimeä tietenkin semmoinen siis syksyllä. Mutta onneksi syyskuussa luultavasti lähimetsässä alkaa olla aika pimeä. Kyllä. Ja vielä Esseltä viimeinen vinkki. No mun mielestä pelottavinta on se, että jos vaikka katsoo illalla kauhuelokuvan ja sitten menee aika pian sen jälkeen nukkumaan, niin sehän pyörii mielessä. Niin lukea tai kuunnella sitä kirjaa sängyssä ennen nukkumaan menoa, jolloin voi koko yön peljätä sitä. Niin, vähän tämmöinen augmented reality-tyyppi. Kyllä, ja jos haluaa vielä semmoisen lisätwistin siihen, niin jonnekin puolelle kotia asettaa semmoisia pinoja, tavaroita, jotka voivat sortua jossakin sopivassa välissä, aiheuttaa kolahduksia tai sitten vaikka jättää hanaa vähän tippasemaan. Joo. Saa siitä sitten lisää tunnelmaa. Hienoja vinkkejä. Oli ullakkoa, oli lähimetsää, oli oma koti tämmöisenä
jätä pari kertaa siivoamatta tai järjestelmättä, niin tämä onnistuu. Hieno homma. Nyt ollaan päästy kauhun, ollaan päästy pelon myös hyvien asioiden ytimeen tässä jaksossa. Ja Mikko Toiviaiselta löytyy lisää netissä, @kalenterikarju Twitterissä, Instagramissa, Googlen kautta kun hakee, niin varmasti löytyy oikea mies sieltä. Kiitos. Kiitos Mikko tästä keskustelusta, että oli hyytävän hyvä. Kiitoksia teille. Mukava, että pääsin keskustelemaan teidän kanssa. Kiitos ja kiitos kaikille kuuntelijoille. Niin, kyllä. Ei muuta kuin ensi jaksoon.